Ja oikein hyvää sunnuntaita suomalaiset. Cafe Veijon baari on näin avannut jälleen uksensa sinivalkoisen kulttuurin ystäville. Henkilökuntana toimivat tuttuun tapaan maisteri Jukka Lindfors sekä kansakoulun kasvatti Santtu Luoto. Niin, hyvää pyhää todellakin. Mukana on tänään myös Veijon vaihtoehtolista, jonka onnettarina toimii jälleen rouva Hilkka. Hyvää pyhää minunkin puolestani, Hilkka Huttunen kyllä. Täällä vaan. Hilkkis. Tämän viikon unohdettuna on suomalaisen bluesin ja chansonin legenda Lippo Koivujuuri, ja Cafe Veijon baarin puhelinautomaatissa on myös puhelinhaastattelussa yllätysvieras, mutta sitä ennen jotain aivan muuta. Vesa Alare ja tanssijaorkesterin Lallit Köyliöstä, jos et totta tarkoita. Et sydäntä ei milloinkaan saa, jos etsit vain seikkailijaa. Ei iltamme muistoihin jää, jos tarvitset yön ystävää. On minulle rakkausmaa, mi kerran vain kukkaan puhkeaa. Sen sydäntä kuunnellen etsin ja hellästi sinulta pyydän. Älä sano mulle rakkain olen sulle, jos vain tahdot hetkensä rakastaa. Älä sano mulle rakkain olen sulle, jos et totta vois sillä tarkoittaa. Mitä varten kaikki tämä alkoi, jos vain tahdot hetkensä rakastaa. Älä sano mulle rakkain olen sulle, jos et totta vois sillä tarkoittaa. Jos löydämme yhteisen tien, sun kanssani onneen mä vien. Ja katsovat tähdetkin nuo, sun kulkuas rakkaasi luo. Ei onnea kullalla saa, vain kerran se meille aukeaa. Ja kanssasi nähdä sen tahdon ja vieläkin sinulta pyydän. Älä sano mulle rakkain olen sulle, jos vain tahdot hetkensä rakastaa. Älä sano mulle rakkain olen sulle, jos et totta vois sillä tarkoittaa. Mitä varten kaikki tämä alkoi, jos vain tahdot hetkensä rakastaa. Älä sano mulle rakkain olen sulle, jos et totta vois sillä tarkoittaa. Radio Mafia. Mikä se on se biisi? Se biisi, kun se menee jotenkin niin kuin tällä tavalla, että tiritti, ei kun, se biisi. Viikon unohdettu. Hyvät kuulijat, tämän viikon unohdettu on mies, joka 60-luvulla toi blues-musiikin Suomeen kappaleellaan Oi jumalaut, tää on rautainen blues. Sen ohella hän toi Suomeen myös chansonin. Joskus 70-luvullahan muun muassa television musiikkitoimittajat omaksuivat pakkomielteen, jonka mukaan Suomen kannattaisi esimerkiksi Euroviisuissa satsata nimenomaan ranskalaistyyppiseen chansoniin, ja näin tapahtuikin tunnetuin tuloksin. Lippo Koivujuuren kommentti tähän tohinaan ei ole parodia, kuten odottaa saattaisi, vaan kunnioitettava yritys lähestyä aitoa chansonia naturalismin ja jopa vulgaarisyyden kautta. Luoda ranskalaismallista katuromantiikkaa suomalaisista suhinalempeistä ja kassialmoista, kohottaa pulituuri kulttuuriksi. Saman ajan fiinimpien, lähinnä utuista mössöä edustavien epätoivoisten luomusten rinnalla Lippo Koivujuuri on virkistävä kuin pieru kirkossa. Asematunnelin Anneli, olisiko nyt niin, että tunneli ja Anneli jotenkin rimmaa. Ja asematunneli oli siihen aikaan uusta, oli joskus 67 ehkä. Ja mä kävin keikoilla siihen aikaan Kouvolassa Speden Salunassa. Ja olisiko siinä ollut sitten jotain kotiseutuylpeyttä tai sellaista, mikä sitten vaan teetti sen. Kuinka paljon maaseutukeikkapaikoilla ihmiset uppos tähän Asematunnelin Annelin maailmaan? Oliko siinä jotain tällaista paheellista suurkaupunkilaisuutta, jota sä tavallaan toit mukanas maaseudun porukoilla? Sitä mä en osaa sanoa, mutta se oli kyllä hyvin kysytty ja suosittu kappale siihen aikaan. Ja siihen aikaan ilmeisesti Asematunnelissa oli Alko. Oli. Mä oon asioinut siellä kerran 2 ehkä. Et se on vaan liittynyt siihen. Tietystikin tässä nyt Asematunnelin Annelista puhutaan, niin kyllähän se handelikin siihen kuuluu.
Kuinka paljon muuten Asema sen biisin teon aikaan oli tällainen, sanotaanko kelkasta pudonneiden ihmisten kerääntymispaikka? No on toi Kaisaniemen seutu ollut vissiin aina. Ja Asema siinä sitten tykö tietysti, kun asemalla on lämmin. Että sinne pääsi sisään lämmittelemään ja niin kauan kunnes pollarit heitti ulos. Kyllä mäkin siellä nuorena majailin, silloin sitä nimitettiin junalaksi. Siellä on insinööriä, on maisteria, on tällaista, joilla on ollut hyvätkin ajat elämässään ja sitten ne on vain sortunut ja pudonnut ja osa tietysti haluaisi ylös, mutta ei pysty ja onhan sieltä kyllä rynnistänytkin sitten. Et mä teen ravintolatyötä pitkäänkin ja mä näin siinä erilaisia kohtaloita. Onko tämmöinen pienemmän puolella seisominen Lippo Koivujuuren luonteelle ominaista? On. Ja kuinka tämmöiseen suhtauduttiin esimerkiksi 70-luvulla tämmöisen iskelmän aikana? Kuinka esimerkiksi tämä sun LP vastaanotettiin silloin? Eihän se mikään myyntimenestys ollut, että radiossa niitä soiteltiin aina silloin tällöin niitä rautaisia blueseja ja mitä näitä nyt on, partaa ja tällaisia. Joskus muistan kuuleeni, että olisi ollut semmoinen varttitunti Lippo Koivujuuren seurassa. Sä tunnetko Annelin, naisen kauneimman asematunnelin, kukka kretonki päällänsä hulmuaa, hymyhampaaton niin kaunis on. Hänen kerran mä törmäsin, luona Helsingin asematunnelin, tihru silmillään katseen hän loi. Minä kuulin, kun sielussain soi. Anneli, Anneli, tule alkoon mun kanssani. Anneli, Anneli, sinä olethan mun naiseni. Mä alkoon vein Annelin, sinne alkoon tuon asematunnelin. Siellä pullorivit on kauniit, hinta viinan on vain niin mahdoton. Punapäätä mä ostelin, sieltä alkosta asematunnelin. Tihru katseellaan kysyi hän vaan, kaippa paukut myös Anneli saa. Anneli, Anneli, tule puistoon mun kanssani. Anneli, Anneli, sinä olethan mun naiseni. Kaisis on paikallaan, kun kahdestaan mennään haaveilemaan. Viini maistuu ja puisto on kaunis, pollarit vaan tuppaa kiusaamaan. Punapäätä mä naukkailin, siel yhdessä sen ihanan Annelin. Ja me lemmestä vaan juteltiin, aivan salaa me myös suudeltiin. Anneli, Anneli, veneen alle kai käyt kanssani. Anneli, Anneli, sinä olethan mun naiseni. Veneen alla mä halailin, sit yhdessä sen ihanan Annelin. Kukka kretonki tuulessa ulmusi, hymyhampaaton muistoissani on. Taas äsken mä hortoilin, luona Helsingin asematunnelin. Sylis vieraan mä Annelin näin, minä yksinäin itkemään jäin. Annelin, luotan niin, lähtee kanssani taas handeliin. Varjoon jään ryppäämään, kanssa Annelin ja punapään. Annelin, luotan niin, lähtee kanssani taas handeliin. Varjoon jään ryppäämään, kanssa Annelin ja punapään.
Yksi suomalainen vastaa 10 ulkomaalaista. Veijon vaihtoehtolista. Ja ennen listaäänestyksen tuloksia arvomme jälleen äänestäjien kesken joukon huippupalkintoja ja tässä aktissa meitä on avustamassa viehättävä rouva Hilkka Hilkkis Huttunen. Kotipaikkakunta en tiedä. Kyllä se on ihan Hilkka Huttunen, ja sitä Hilkiksi. Käydäänpä suoraan asiaan, rouva Huttunen. Ensinnä arvomme 2 hienoa oranssiväristä Cafe Veijon baarin lippalakkia ja kuka mahtaa olla ensimmäinen onnellinen voittaja? No nyt voit nostaa siitä. Tuli oikein soma tällainen piirretty kukkakortti. Laitan vähän jännitystä peliin. Voi mahdoton! Antti Rautiainen Vähäjoelta on voittanut oranssin lippalakin. Siis lahtelainen Antti käyttää nyt oranssia lippalakkia tästä eteenpäin. Ja sitten seuraava lippalakki. Oi, tässä rahasäkki ajelee possu kyydissä kortissa. Niin. Haminasta Toivanen. J. Toivanen Hamina. No niin. Onnea Hamina. Hamina. Lippis lähtee siis sinne. Tämän jälkeen on vuorossa tämänkertainen pääpalkintomme, joka on todellinen toivelahja joka talouteen. 5 kiloa perunoita. Voi mahdoton, tuo minäkin ottaisin mukaani. Peräseinäjoki Luomantielle. Nyt tulee pottumuussin tekourakka Hannele Tekarille. Ja onnea paljon. Äärimmäisen paljon onnea. Ja kuunnellaanpa pieni fanfaari sitten Hannelelle. Noin, onnea vielä kerran. Onnea voittajille. Ja sitten menemme varsinaiseen listaan eli kuulijoidemme suosikkeihin. Mustikanpoimintalaulun siirryttyä sääntöjemme mukaan huilaamaan on listan yläpäässä tapahtunut radikaali heilahdus, vaikka alapäämme onkin ennallaan. Listan 3. tämä biisi. Jämsän huumorpielikkö Vesa Ruuska aamulla Helsingissä. Kun mä Hesaan tulen hevareitanaan ja muutaman kukon helttäpään, niillä peipisellä kastuu ja etsi mies kun astuu, kun mä stadiin tulen hevareitanaan. Kun mä Hesaan tulen poikus katoaa, naiset iltapäivä kahvit tarjoaa. Ne yläosa vailla kysy olet sillä lailla, kun mä stadiin tulen poikus katoaa. Vesa Ruuskan aamulla Helsingissä edelleen 3. ja 2. jo toista kertaa Kari Halmeen Hyljitty. Ei ole koskaan naisen käsi hänen poskeaan hyväillyt. Silti hiljaa ja tyyneydellä hän on kaipunsa kärsinyt. Ei ole naisen silmät harmaa, hälle onnesta säteilee, sillä aina on pilvet harmaat, hänen tietänsä peittäneen. Tämä raukka ja onneton, rujon muodon hän saanut on, mutta rakkautta hänkin kaipaa, niin kuin meistä jokainen. Tämä raukka ja onneton. 2. siis edelleen Hyljitty ja sitten viikon yllättäjä suoraan 3 tolpan listan 1. Jössi Järvenpää. Kossumafia. Pajalle ois mestaruutta, jos sen kilju onnistais. Mut sietsii jätkää uutta, joka oikein ponnistais. Setä huilii pöydän alla, täti vessaan toikkaroi. Volyymilla valtavalla kaiken yllä humppa soi. Meillä on jo oma kossumafia. Se syytä huomioida on myös toimissaan. Ryssän mafiosojen sekä väärän väristen härmän jätkä täällä on vielä voimissaan. Lakupellet kaikenlaiset taksin ryöstää tosta vaan. Niistä pyöree brillinaiset ihan vaipuu nirvanaan. Niitähän nyt täytyy auttaa, mä myös ehdotuksen teen.
Ruotsiin lähtee monta lauttaa Tukholmaan ja Norrtäljeen. Meillä on jo oma Kossun mafia. Se syytä huomioida on myös toimissaan. Ryssän mafiosojen sekä väärän väristen härmän jätkä täällä on vielä voimissaan. Meillä on jo oma Kossun mafia. Se syytä huomioida on myös toimissaan. Ryssän mafiosojen sekä väärän väristen härmän jätkä täällä on vielä voimissaan. Kaverit, jos tarttee naista, joka viihtyis patjana, turhaan kyttää kotimaista, aina löytyy Tatjana. Sutenöörille vaan kunnet aiheuta rutinaa, niin jo viikon päästä tunnet eksoottista kutinaa. Meillä on jo oma Kossun mafia. Se syytä huomioida on myös toimissaan. Ryssän mafiosojen sekä väärän väristen härmän jätkä täällä on vielä voimissaan. Meillä on jo oma Kossun mafia. Se syytä huomioida on myös toimissaan. Ryssän mafiosojen sekä väärän väristen härmän jätkä täällä on vielä voimissaan. No se on Järvenpää, jos tässä terve, että aina kun kroolaan olutvahdossa, niin pistäydyn Cafe Veijon baarissa. 3 tolpan listan ykkösenä on siis tällä viikolla Kossu Mafia, mikä on sikälikin johdonmukaista, että se käsittelee samaa tematiikkaa kuin listaäänestäjimme aikaisempi suursuosikki Somalia. Ja kakkoseksi tuli Kari Halmeen Hyljitty, joka siirtyy nyt 3 listakerran jälkeen kunniakabinettiin lepäämään. Eräs kuulijamme kirjoitti tästä kappaleesta: se on kerta kaikkiaan tyrmäävä. Kun ensimmäisen kerran kuulin tämän traagisen ja koskettavan ihmiskohtalon, aloin nauraa aivan hervottomasti ja olin lopulta läkähtymäisilläni. Olenko kova sydäminen? Kyllä olet, voisin näin väittää. Ja tämänkertaisista listabiisistä jäävät edelleen kunniaa ja mainetta tavoittelemaan siis Kossu Mafiaa sekä Vesa Ruuskan Aamulla Helsingissä. Ja uusista ehdokkaista ensimmäinen on hän. Tää on tarkka puumi, tosi rankka zoomi, onko tuleva pressa? Olis luvassa hupaa, mä kaikkeeni lupaan, se varma on. Joo, mä asiat fiksaan, korotan liksaa, ei ydinpommia, kaikille hommia, disperiiniä ja viiniä kauppoihin. Jos mä pressaksi pääsen, kaikkeeni annan, linnani suuren ja pois kultarannan, se onnistuu, jos valitaan Ruonansuu. Tulee Matti ja Teppo nelivärisiksi, mutta älä kysy miksi. Miksi? Tenava tähdet nuoremmiksi ja niin päin pois. Joo, ja hermunet ulos ja tilalle seksi, auditorioon alaston reksi, isyystesti ilmaiseksikin ja. Jos mä pressaksi pääsen, kaikkeeni annan, työttömät hoidan, vastuuni kannan, se onnistuu, jos valitaan Ruonansuu. Ehdokas A, Jope Ruonansuu ja lupaan kaiken. Ja nyt ehdokas B. Turkistarhaajaksi synnyin Alahärmään. Älkää luulko, en sitä tahtonut en. Tahtomattoin on poika Pohjanmaan, mutta minkä sitä meikäläinen mahtaa kenelleen. Voi paska ja perkele, siniristilippu heiluu tangossa, eikä nahat myy. Voi paska ja perkele, siniristilippu heiluu tangossa, eikä nahat myy. Tässä siis uudet listaehdokkaat. Ehdokas A, Jope Ruonansuu ja lupaan kaiken sekä ehdokas B, Jaakko Kuuvaaran orkesterin Turkistarhaaja. Ja nykyiseltä listalta yrittävät jatkoon siis Kossu Mafia ja Aamulla Helsingissä. Valitsen näistä 4 mieleisesi, siis lupaan kaiken, Turkistarhaaja, Kossu Mafia tai Aamulla Helsingissä, ja postita lausuntosi ensi perjantaihin mennessä postikortilla osoitteeseen Cafe Veijon baari, Radio Mafia,
postilokero 127 00241 Helsinki, siis Cafe Veijon baari, Radio Mafia, PL 127 00241 Helsinki. Ja korttien on todellakin oltava perillä ensi perjantaihin mennessä, joten toimi välittömästi. Muista, että omalla äänelläsi voit vaikuttaa Veijon vaihtoehtolistan muotoutumiseen. Vastanneiden kesken arvomme jälleen Jymy-yllätyspalkinnon sekä 2 oranssiväristä Cafe Veijon baarin lippalakkia, jotka on tehty Helsingin kaupungin rakennusviraston työmiesten käyttämän mallin mukaan. Cafe Veijon baari. Terve. Kari Halme tässä. No terve Kari ja onneksi olkoon. Sun laulus Hyljitty on nimittäin nyt sijoittunut 3 kertaa Veijon vaihtoehtolistalla tuonne kärkitrioon ja siirtyy näin Veijon VIP-osastolle, eli miltäs tämmönen tuntuu? No kiitos, kyllähän se totta kai lämmittää, kun listalla ollaan. Tää Hyljitty on sangen synkkä kuva rujosta suomalaisesta miehestä, eli kuinka totta tää laulu sulle itsellesi on? No sanotaan, että eihän tässä nyt varmaan kauneudella pilattu olla meikäläinenkään. Ja kyllä tää ihan tosissaan on tehty, että olen tuossa vähän kuullut kyllä, että jotakin tää hymyilyttää ja jotakin ei sitten, että ehkä se sitten palvelee molempia puolia. Niin kauhean monihan pitää tätä laulua jo lähestulkoon parodisia ulottuvuuksia tavoittelevana. Elikkä sä oot ilmeisesti hyvin syvälle päässyt tässä rujouden kuvauksessa. No kyllä, tässä mitä tää tekstihän on varsin selvää suomea, että et kyllä tää oma musiikkimaku, mikä nyt on ollut 15-vuotiaasta lähtien ollut, niin kyllä se on ollut tämmöistä kotimaista musiikkia ja tämmöistä mollivoittosta. Onko Kari Halme omassa luonteessa tämmöistä mollipeikkoa? No kyllä se varmaan on, ja tähän ainakin viime aikoina, että kun tässä oikein ollaan tämmöinen totaalityötön, niin ei siinä paljon sitten oikein iloisia kappaleita irtoa. Mites noin kaikkiaan sun lauluntekijän hommat? Kuinka pitkään sä oot tehnyt näitä töitä? No kyllähän tää lähti tuolta ihan koulun jälkeen, tai jo vähän kouluaikana tehtiin ensimmäisiä sävellyksiä Hyvärisen Hannun kanssa ja Kimpassa silloin, ja viime kesänä tuli tuo eka sinkku, jäin kaipaamaan. Mulla se oli omia sävellyksiä ja sanotuksia sieltä 15-vuotiaana tehtyjä, ja sen jälkeen se on ollut sitten tämmöistä pöytälaatikkotouhua, mutta nyt tää on sitten ihan totista totta. Entäs tuo keikkapuoli, ootko sä paljon ollut tien päällä? No sanotaan, että kyllä tästä viime kesäkuun jälkeen niin hyljittynä ollaan oltu. Eikä tahtoo sanoa? No sanotaan, että kyllä on tässä niinku kotona lauleskeltu ja sävellelty ja on tässä tietysti ollut aikaa tehdä kappaleita. Olisiko sulla mahdollisesti jo albumillinen materiaalia valmiina? No kyllä sitä löytyy. Että tietysti sävellyksiä on enemmän, että noita sanotuksia tässä kaipaisi, että niitä nyt ei niin irtoa muuta kuin aina silloin tällöin, että ei oikein niin kuin tekemällä saa niitä aikaiseksi. No onko sulla siinä joukossa yhtään duurikappaletta, eli onko mikä pistäisi Kari Halmeen jalan polkemaan vähän iloisemmin? On totta kai, että kyllä ei nyt kaikki ole, että eilen tuossa tein 3 kappaletta, siellä on yksi joululaulu ja 1 humppa ja 1 balladi ja no tietysti 2 on sanat ja 1 ei. Se oli eilisen päivän saldo. Mutta että työtä kuitenkin teet, vaikka työtön olet, toisin sanoen. Kyllä joo, koko aika tässä yritetään. Oikeastaan omasta mielestä ihan täysillä, että tietysti eihän tästä rahaa tule tästä työstä, mutta senä päättää sitten kansa, kuunteleva kansa. Mistä päin sä nappaat niitä aiheita lauluihin? Kuljet sä turuilla ja toreilla ja kapakoissa vai istutko kotona ja katsot televisiota ja siitä blokkaat? Eli mikä sulla on tää luomisen prosessi sitten? No kyllä, se tulee tietysti aina millä päällä on, että lainatakseni erästä suurta taiteilijaa. Olen sanonut, että silloin lauletaan surullisia lauluja, kun ollaan vähän sillä päällä, ja sitten taas kun ollaan iloisemmalla päällä, niin sitten taas iloisempia. Et kyllä se vaihtelee. Tuossa lainasin kirjastosta tämmöisen kauneimmat rakkausrunot, niin
kirjan ja noita sanotuksia kun puhuttu, niin aloin niitä sitten säveltelemään. Onko Kari Halme tänä sunnuntaina iloisella vai surullisella tuulella? No kun sanotaan, että oikein aika tasaisella tuulella. Se on semmoinen, mutta eiköhän se ole semmoinen paras olotila. En malta nyt olla käyttämättä tätä tilaisuutta, kun tässä radiossa ollaan, niin jättäisin tämmöisen työanomuksen tässä, että töitä tässä kaivataan ja mieluummin tietysti semmoista työtä, mistä saisi aika tärkeää rahaa. Että niitä voisi vaikka sitten lähettää tänne radiomafiaan. Että varmaan tämä Santtu niitä voisi jonkun ottaa vastaan. Orpi Kankareen Kolinakompo ja Vottosen veljeset tulkitsevat kappaleen Kourat. Ja lähtee käyntiin tämä ennen laulun kilppi. Nämä kourat, nämä näin. Elon myrskyssä leivän myös toivat. Nämä kourat, nämä näin. Missä miehen on viimeiset voimat. Nuorena huomata varhain sen sain. Ehtoona leppoisan lauantain. Viikolla kourani kovilla on, vaan tahto on miehellä sammumaton. Nämä kourat, nämä näin. Elon myrskyissä leivän myös toivat. Nämä kourat, nämä näin. Missä miehen on viimeiset voimat. Kaurista miehen saa syntymämaa. Kiitokset miljoonat huutahtaa. Mutta jospa ees kerran saan vierelleen sun, silloin kämpis sua hällähti kourani mun. Nämä kourat, nämä näin. Elon myrskyssä leivän myös toivat. Nämä kourat, nämä näin. Missä miehen on viimeiset voimat. Toimessa missä on miehisen työ. Mielessä joskus on viimeinen yö. Kouran känsäisen ystävä ojentaa. Pelkoja kauaksi pilvien taa. Nämä kourat, nämä näin. Elon myrskyssä leivän myös toivat. Nämä kourat, nämä näin. Monen puutteeseen lohtua toivat. Nämä kourat, nämä näin. Elon myrskyssä leivän myös toivat. Nämä kourat, nämä näin. Monen puutteeseen lohtua toivat. Harvoina itseä mua haparoivat. Nämä kourani on. Olisiko tämä taideteos voinut syntyä muualla kuin Suomessa? Ei! Cafe Veijon baari sulkee tämän illan osalta ovensa. Jukka Lindfors ja Santtu Luoto kiittävät kansakunnan omaa ääntä kohtaan osoittamastanne mielenkiinnosta ja muistuttavat samalla kaikkia omaehtoisen kulttuurin tekijöitä lähettämään meille tuotoksiaan, niin levyjä, lehtiä, kirjoja kuin esimerkiksi levytoiveita ja laajempaakin palautetta. Osoitteemmehan on Cafe Veijon baari, Radio Mafia, postilokero 127 00241 Helsinki. Siis Cafe Veijon baari, Radio Mafia, postilokero 127 00241 Helsinki. Palatkaa siis kanavalle jälleen ensi sunnuntaina 5:30.